silloin tultiin 14.4.86 vaimon kanssa kahdesta. No, talonmies lämmittäjäksi. Ja tuota, se oli niinku, oli semmosia lämmityspisteitä, mitä kierrettiin päivittäin. Ja käytiin tarkistelemassa öljykattiloita ja lämpötiloja ja vähän tehtiin sitten pientä remonttia. Kahdestaan tultiin ja sattui semmoinen tuuri olemaan, että ainut tyhjä kämppä, mikä täällä oli vapaana, oli 3 huonetta keittiö. Ja tuota, toiset oli vähän katkeria siitä, että saatiin just remontoitu iso asunto 2 Pekkaan. Ja kyllä se tota, kyllähän tänne sopeutui, kun sitten sai tommosen kipinän kalastamisesta ja muusta. Tää on tämmönen pieni yhteisö, missä kaikki luulee tuntemansa toisessa. Ja eikä ole pitkä matka naapuriin ja kaverita löytyi. Ja silloin kun muutettiin tänne, niin tuolla Mäkiluodossa ei ammuttu läheskään niin paljon kuin täällä. Että täällä se 152 vanha laulo suurin piirtein yötä päivää. Ja kyllä, kun ensimmäisten kertoja niin havahtui keskellä yötä, kun nasahti tuossa 500 metrin päässä tykki, niin siinä jo tämmöinen pullempikin poikka heitti volttia vähän sängyssä, että mitäs nyt tapahtui ja tarkasti, että sänky on kuiva. Mutta siihenkin tottu aikaa myöten, että aha, nyt taas pojat räiskii, että antaa mennä vaan. On se säälittävää katsoa, kun rupeaa pikkuhiljaa tosiaan niin kaatumaan paikat. Että jos niin kuin esimerkiksi noin rivitaloihinkin, jos aikanaan tehty jotakin remonttia, niin olisi pystytty pitämään vielä tänäkin päivänä hengissä. Mutta kun ei ole enää asukkaita niihin, niin ne haluttiin sitä laittaa tyhjäksi kylmäksi. Kasarmikin ja ruokalarakennus, ne on aika ulkopuolelta ja aika rappeutuneita. No, niitäkin investoimalla olisi saatu vähän parempaan kuntoon näihin. Ne on kuitenkin, niin kuin kasarmi ja ruokalarakennuskin, ne on kuitenkin sen ajan arkkitehtuuria ja se on ollut hyvä säilyttää hyvässä kondiksessa ja myöskin tuleville sukupolville näytettäväksi, että tämmöistä täällä on ollut. Vanha kasarmi palo 56 tuolta ja tuo rakennettiin 57 tuohon. Että tällä hetkellä ollaan varmaan hänen kanssa, kasarmin kanssa ihan yhtä huonossa kunnossa, kun ollaan samaa ikäisiä, mutta kasarmi on rappeutunut vähän viime vuosina enemmän kuin meikäläinen. Se on ollut jo pitkään oli peruskorjauksen alla ja suunnitelmissa, mutta sitten kun armeija läksi, niin nyt se on ollut tyhjillä ja nyt se on ollut vuoden kylmillään. Ja kovaa sillä hälinä oli, kun siellä on tuollainen reilu 200 miestäkin sisällä pyörii, plus että kantahenkilökunta siihen. Ja koskaan siinä se ei ollut silleen, että siellä ei ketään ollut eikä sinne päässyt, kun päivystäjä oli valvomassa sinne, että kun meni sisälle, että ketä sinne hiippailee. Tulihan sillä, kun sotilaskoti oli samassa rakennuksessa, niin melkein voisi sanoa, että joka päivä käytyy sotkussa ja tietysti se kuuluu vähän siihen hoitoreviiriin. Ja tuttu paikka, kaikkinen vikonenkin. Kyllä se viimeinen vuosi, kun tiesi, että tämä menee kiinni, niin kyllä se oli semmoista niin kuin yhtä hautajaista se vuosi. Että yritettiin pitää kynsihampain kiinni. Tai oikeastaan niin kuin joukko-osasto piti kynsihampain kiinni paikasta, mutta niin se vaan suurempi voima vei. Kun kuitenkin aika pitkä historia on tällä paikalla, niin armeijan touhussa. Ja sitten tämä on kuitenkin niin kuin Helsingin edustalla oleva saari, mistä niin kuin pitäisi puolustaa Helsinkiä. Näihin sitä niin kuin vedottiin aika pitkälti. Ja
Kyllä. Voin sanoa, että semmoiset, jotka täällä on pitkään ollut jo, ja niin, ja se niin kuin oma lapsensa olisi luovuttanut pois. No sitä en tiedä tarkalleen, miten se on sinne tullut, mutta torpedoja rakennettiin Vaalisaaressa, eli täältä ammuttiin sitten tuonne merelle. Että sehän on ollut semmoinen mystinen paikka siellä, että siellä ei ole ollut niin kuin jatkuvaa miehitystä mun aikana koskaan. Mutta joskus siellä on ollut varusmiehet tähystämässä esimerkiksi, ja sitten ammuntaleirillä ja muualla siellä on ollut tähystys. Ja se asema jossain vaiheessa se on korvannut. No se oli tietysti, kun siellä kun ei varsinaisesti mitään toimintaa ollut niin kuin armeijalla siinä aikana, kun mä oon täällä ollut, niin siellä on käynyt kaikennäköistä tutkijaa ja siellä on tehty korrosiotestejä ja muuta tällaista, että ei ole niin kuin semmoisiin ihmisiin päässyt saanut kontaktia, ketkä siellä on käynyt, vaan se on niin kuin aina, että ahaa, että vene ilmestyy sinne ja nyt sinne joku meni. Hieno paikkahan se on sinällään, että sinähän saisi vaikka minkä näköistä viritelmää, jos haluaisi tehdä, että paljalla kalliolla, mihin talvella myrskyssä jäät iskeytyy seinään ja ikkunat menee rikki ja muuta tämmöistä, niin on se aika eksoottinen paikka siinä. Kohta 32 vuotta, niin on se aika pitkä taivaalla. Se on vähän niin kuin koti silleen, että ei sitä vaikka on tuolta savolainen niin sanotusti, niin enää niin kuin tunnista itseänsä sinne, että mieluummin se paikka on täällä. Ja onhan tällaisia niin kuin semmosia, että tästä, kun tämä golfkenttä on nyt, niin tämä on ollut tavallaan mun lapsi sitten, mitä mä oon hoitanut ja yrittänyt kynsihampaan pitää kiinni, että se tänne asti on säilynyt sellaista. Tämmöisiä muistoja niin kuin tavallaan jää siitä ja niiden takia täällä on pyöritty tietysti kaiken muunkin hoidon lisäksi, mutta nämä on niin kuin ne päällimmäiset. Että toivottavasti tuo golfkenttä nyt säilyy tuossa vielä ja toivottavasti saari säilyy ja toivottavasti työpaikka vielä tämän muutaman vuoden niin kuin eläkkeelle jää, niin säilyy täällä. Tulee mieleen, että kaikkea se veli venäläinen aikanaan on saanut aikaiseksi, että tuokin kivikasa, mitä tänne on, tai kiveä ja betonia ja rautaa tänne roudattua ja tehty tuommoiset monumentit, niin onhan ne on hienoja ja hienoja jäämistöjä niin kuin vielä etenkin päin. Että kova on ollut työ tehdä niitä ja toivottavasti vaan niistä vaalittaisi niitä ja niillekin joku käyttö vielä löytyisi oikeasti, että sitten ne säilyisi vielä sen toiset 100 vuotta ainakin siinä. Eli siellä on ollut ammusvarastoja ja yleensä varastoja, mutta on myöskin ollut miehitettyjä ne. Ja sodan aikana niin ollut sairastupa ja tämmöistä niissä. Silloin kun täällä asuu, niin hienompia kelejä ja paikkoja oli se, kun oikein myrsky hakkas rantaa ja tuli vettä vaakatasossa. Niin käydä tuolla rantakalliolla katselemassa ja mittaamassa itseänsä, että olisiko minusta tuonne meni. Kyllä se vaan luontoäiti näyttää voimassa ja se rauhoittaa kovasti.